Hyvä olla sun läsnäolossa ja sun rakkaudessa. Sinä, Herra, vahvistat ja luitat meitä. Hallelujaa. Tämä aihe, mistä puhun tänään, niin se on ollut sellaista mulla omalla kohdalla jonkunlaista sellaista Jaakobin painia ja kyselyä Herralta. Ja siinä rukoustaistelussa mun täytyy tunnustaa ihan selkeästi tämmöinen asia, että epäusko on välitullut. Epäilyä siitä, että tietysti on se tärkein ja päällimmäinen rukous, että Jumalan tahto tapahtuu asioiden keskellä. Ja että Jumalan sana saa mennä niin, että se ei tyhjänä palaja. Mutta semmoinen tietynlainen taistelu ja murhe, kun on ystäviä, jotka sairastaa paljon ja sitten tuntuu, että kun on paljon ystäviä, jotka sairastaa, niin ne tulee niinku tänne omaa sisäiseen kammioon ja tulee semmoinen rukous, että Herra, paljon puhutaan herätyksestä. Paljon julistetaan sellaista, että Jumalan henki vaikuttaa ja sairaita parantuu. Ja näin on kylläkin käynyt. On tilanteita, että Jumalan henki on koskettanut parantavalla voimalla ja sitten ihmiset todistaa, että Herra on parantanut. Mutta tämmöinen niin kuin odotus, että kun sitä tavallaan niin kuin rukouksessa ruokkii, että Herra, mä odotan. Odotan ja sitten kun aistii hengessä, että monet odottavat ja rukoilevat Jumalan hengen ilmestymistä, että Herra ilmesty, me halutaan kuulla, mitä sä puhut meille ja me halutaan niin kuin nähdä myöskin, että voima, Jumalan voima lisääntyy. Monet seurakunnat rukoilee tämmöistä rukousta ja me tykönämme, rukoilemme ja odotamme Herran ilmestymistä. Tämä maa tarvitsee Kristusta. Me isoamme enempi Kristusta kuin aiemmin. Se tulee niin kuin semmoisena valtavana janona tuonne sisimpään. Se alkaa huutaa niin kuin sitä, että Herra, ilmesty, lisää voimaasi. Ja kaiken sen inhimillisyyden ja se heikkouden, me koemme sitä heikkoutta, voimattomuutta, kykenemättömyyttä mihinkään. Tulee semmoinen avuton olo. Herra, minä kun en voi mitään tehdä. Ja se on Jeesuksen oman sana. Ilman minua te ette voi mitään tehdä. Meistä tulee niin riippuvaisia Jumalan hengestä. Jumala, kosketa sinä. Tämä ilta, pyhä henki, Jumalan henki. Jumalan henki, pyhä henki. Ei omin ihmisvoimin, vaan hengellä Jumalan. Ihmeet ja merkit seuraa julistettua sanaa. Sitä hetkeä minä oikein sydämessäni odotan, että kun sieltä tulee joku Jumalan sanan lupaus, Jumalan sana, ja se alkaa tehdä työtä, ja Jumalan henki vaikuttaa se sanan kautta ja sitten se sana alkaa uppoamaan. Ja kun sana tulee tänne sisimpään ja Jumalan henki synnyttää uskoa ja sitä niin kuin kaipauksen kautta, että Herra, sun sanas sanoo niin, sinun haavoisi kautta me olemme parannetut. Ja jotenkin tämä aihe, mikä minulla on tänään sydämellä, niin se liittyy niin kuin tämmöiseen, kun moni sairastaa ja tuntee semmoista kipuiluja ja sitten myöskin semmoista kykenemättömyyttä ja avuttomuutta ja sitten tulee semmoista alamittaisuutta myöskin, että mun palveluja ei tarvita. Mitä on niin kuin Jumala suunnittelee mun kohdalla ja mä rukoilen sitä johdatusta elämässäni ja mitä ovia Herra avaa. Ja sit on semmoinen niin kuin halu täällä sisimmässä. Tiedätkö, pyhä henki synnyttää, mä koen sen voimakkaasti, pyhä henki synnyttää Jumalan kansassa halua alkaa palvelemaan Herraa ja lähimmäisiä. Mitä minä voin tehdä?
Mulla ei ole työkaluja. Mulla ei ole taitoa. Mulla ei ole voimaa. Mä en kykene. Joku puhuu läheisriippuvaisuudesta, mutta mä koen, että uskoville alkaa tulla tämmöinen riippuvaisuussuhde Jeesukseen. Herra, mä haluan vihkiytyä. Mä haluan antautua kokonaisvaltaisesti sinulle, maksoi mitä maksoi. Tämä maailma menee ihan sekaisin. Kaikki on ihan hullun mylly. Herra, mä tarvitsen öljyä. Mä tarvitsen viisautta. Sanot sanassasi, jolta viisautta puuttuu, niin anokoot sitä isältä Jumalalta. Me alamme elpymään, nousemaan hengessä. Me emme halua katsella, mitä perkele tekee tässä maassa ja tässä maailmassa. Me haluamme nähdä Jumalan voiman. Me haluamme nähdä, kun Jumalan kansa nousee. Kirjoitettuun, vastustakaa perkele, että niin se teistä pakenee. Me alamme olla itse sellaisessa ajojahdissa. Me emme enää suostu siihen, mitä saatana tekee. Jumalan kansan on noustava. Ja Jumalan kansa nousee. Me rukoilemme herätystä, me tulemme näkemään jotakin sellaisia asioita, mitä koskaan ei olla nähty. Tämä korona-aika on jo yksi sellainen, että me näemme, että valtavat sieluvihollisen voimat jyllää ja tapahtuu hajannusta ja on niin kuin erilaisia mielipiteitä ja sitten mietitään, mikä on oikein ja mikä on väärin. Mutta samalla henkeen niin kuin tulee tämmöinen huuto, että Herra ilmesty. Puhu, Herra, henkes kautta. Osoita voimaasi. Näytä, että sinä olet kuningasten kuningas ja Herrain Herra, ja sinä olet kaiken yläpuolella ja hallitset kaikkea. Meillä on tämmöinen Jumala. Jumalan henki elvyttää, herättää meitä kylmyydestä, kuolleista teoista ja antaa meille niin kuin voitelun silmät, me alamme näkemään. Näemme ja pystymme erottamaan. Rukoillaan, että Herra, anna meille henkien erottamisen armolahja, eri henkien erottamisen armolahja, ja sitä tarvitaan seurakunnissa, uskovien yhteisöissä. On niin paljon viime aikoina ollut sellaisia saarnoja, mitä Jumalan henki on kehottanut Jumalan kansaa. Monet on puhunut siitä, että Jeesus tulee pian ja sitten tuonut profetaalisia ajanmerkkejä esille Jumalan sanasta ja on viisaita opettajia ja Jumalan henki tuo esille usein tätä asiaa, että valvokaa, sillä te ette tiedä hetkeä, milloin ihmisen poika tulee. Jeesus tulee pian. Meidän sisimpäämme tulee niin kuin semmoinen valtava odotus. Morsian odottaa ylkäänsä. Valtava semmoinen kaipaus. Voi Herra, kun mä saisin nähdä sut. Me hapuilemme monta kertaa siellä kotona ja jopa siellä, voi sanoa, että sairasvuoteella joku hapuilee ja rukoilee, että voi Jeesus, kun sä tulisi pian. Pääsisin kokemaan jotakin sellaista, että mä pääsen näistä vaivojeni valjaista eroon ja saan pukeutua Kristuksen Jeesukseen. Herra näkee, että on paljon kyyneleitä, on paljon odotusta ja kaipausta. Ja minä uskallan sanoa näin rohkeasti. Että meidän unelmamme ja rukouksemme tulee täyttämään. Muuten kaikki on turhaa. Herra sanoo, minä en itseäni kieltää saata. Semmoinen Jeesus meillä on. Sellaista Jeesusta me seuraamme ja halajamme hänen ilmestymistään. Hän ei itseänsä kieltää saata. Minä tunnen hänet, johon minä uskon. Meille tulee se tuntuma jo. Me ollaan, sanotaan Raamatussa, että meidän aistit harjaantuu. Me kuullaan hyvän paimenen ääni.
Ja kun me ollaan uskon elämässä kuultu hyvän paimenen ääntä, niin se ääni on aina jotakin sellaista, että me ollaan kiinnytty. Tulee semmoinen kiintymys Jeesukseen. Rakkaudellinen Jeesus. Siinä hiljaisessa tuulen hyminässä kuulla Herran ääni. Puhu Herra. On niin paljon kysymyksiä vailla vastauksia. Suuria odotuksia. Mitä Herra sä haluat puhua? Ollaan menossa uuteen maailmanjärjestykseen. Toiset sanoo, että se on foliohattuteoriaa ja se ei pidä paikkaansa. Yksi asia on varma, mitä me hengessä koemme ja näemme. Tässä maailmassa muuttuu paljon asioita. Henkivallat ovat todellisuutta. Jumalan kansa alkaa heräämään ja näkemään myöskin, että ei se ole vaan jossakin Afrikassa ne niin kuin demonaaliset henkivallat ja voimat, vaan ne vaikuttaa kaikkialla. Ja Herra haluaa puettaa kansansa, päästäkää sirotut vapauteen. Monet on niin taakoitettuja. Tullaan näkemään sellaisia vastustavia voimia ja ihan semmoisia riivattuja ihmisiä. Ja Herra haluaa, että me varustaudumme aseisiin. Pukemalla koko Kristuksen sota-asun yllemme. Tämä aika odottaa Jumalan lasten ilmestymistä oikein huokaa. Enkelitkin halajaa katsastaa, kun Jumalan lapset alkavat ylistämään, palvomaan, kiittämään Herraa. Ja he vaan näkevät Kristuksen, ei mitään muuta. Hallelujaa. Ja se ylistys tulee sinne valtaistuinsaliin. Ja sinä saat kokea, kuinka tuo Jumalan voima on todellisuutta. Ja se täyttää sinun henkeesi. Sinä alat elpyä. Nousta kuolesta, uskonnollisuudesta, harrastelemisesta. Tulee todellinen jano kohdata elävä Jumala. Olen nähnyt, olen kuullut, olen kokenut niin paljon kaikkea. Se menettää merkityksensä. Vain yksin Jeesus. Sanokoon kuka mitä tahansa. Minä haluan vain Jeesuksen. Vain hänen läsnäolonsa. Paavalilla oli hyvä lukutaito. Hän luki kaiken roskaksi Kristuksen tuntemisen rinnalla. Ja näin alkaa tapahtua meilläkin. On korona. Oletko ottanut rokotuksen? Etkö ole ottanut rokotuksen? Ja sitten se painostava ilmapiiri, se painostava pelko, se pelon henki, joka nousee ylös. Jumalan kanssa nousee vielä suuremmassa voimassa, ylösnousemusvoimassa. Ja sanoo, minä luen kaiken roskaksi Kristuksen tuntemisen rinnalla. Ja miksi Jumalan lapset uskaltaa näin sanoa? He on hengessään kokenut jotakin sellaista, saanut maistaa tulevan ajan voimia, että he voivat todeta, minun turvani on ikiaikojen Jumala ja minua kannattavat iankaikkiset käsivarret. On tietoisuus Jeesuksesta. En minä sinua hylkää, enkä minä sinua jätä. Minä olen sinun kanssasi maailman loppuun asti. Tällainen tietoisuus Jeesuksesta. Me kuulemme hyvän paimenen äänen. Ennen kuin koetukset ja vaikeudet tulivat. Vaikeina aikoinakin Jumalan henki haluaa laskeutua meidän yllemme. Ja me kuulemme, kun Pyhä Henki puhuu meille. Minä en ole ainoa. Minä uskon, että Jumalan lapsissa on paljon sellaista, että he niin kuin kyselevät, vuorottavat kyyneleitä. Ja minä uskon siihen vahvasti, että on sellainen aika tulossa, että kaikki
kaikki uskovien kyyneleet, ne kootaan yhteen. Ja se siunausten malja kaatuu tämän Suomen kansan ylle. Tulee herätystä. Kansa alkaa elpyä. Todellisuus on sitä, että minua kannattavat nuo iankaikkiset käsivarret. Tapahtuko mitä tapahtuu? Minä nostan katseen Jeesukseen, Kristukseen. Hän on minun suojakallioni. Hän on minun turvani. Me menemme syvälle Kristukseen. Jotakin sellaista, kun sanoo, että me saamme kasvaa Kristukseen, Jeesukseen ja me menemme syvälle Jeesukseen, niin joskus ihmisen elämään sallitaan sellaisia asioita ja vastoinkäymisiä, mitkä saa meitä enempi huutamaan Jumalan puoleen. Psalmissa 34 on näin kirjoitettu, lähellä on Herra niitä, joilla on särjetty sydän, ja hän parantaa ne, joilla on murtunut mieli. Monta on vanhuskaalla kärsimystä, mutta Herra vapahtaa hänet niistä kaikista. Mä puhun sellaisesta aiheesta, kun ihminen sairastaa. Ja tää on myöskin sellainen aihe, että menestysteologiat vihaa tätä. Uskovainen ei koskaan sairasta. Siellä jotakin luurankoja kaapissa tai sitten se on kauhean epäuskonen tai tämmöinen niin syyttelevä. Käytetään sanaa, kun se on siellä, niin sitten sitä ajatellaan, että kaikki näin. Ja sitä aletaan osoittelemaan. Mutta mä näen niin kuin tässä semmoista, että on jonkunlainen tietynlainen kasvupohja. Uskovainenhan kasvaa Kristukseen, Jeesukseen. Tämä ajallisuus menettää merkityksensä ja Jumalan henki nostaa meitä Kristuksessa, Jeesuksessa taivaallisia, jotka te, jotka olette sairauden valjastamia. Minä uskon myöskin se, että Jumalan henki tulee vapauttamaan tämän tilaisuuden aikana. Tämähän menee nettiin. Minä uskon, että Jumalan henki tulee vapauttamaan jotakin sellaista. Sä koet vaan hänen pyhyytensä, hänen läsnäolonsa. Kaikki muuttuu hetkessä. Jumalan henki tulee sun ylle. Sä alat palvomaan, kiittämään Herraa. Hallelujaa. Ja sairauden kahleita murtuu. Ja sä saat kokea, Jumala on sittenkin todellinen ja tuo ylösnousemusvoima. Muista sana, jonka olet palvelijallesi puhunut, sillä sinä olet antanut minulle toivon. Se on minun lohdutukseni kurjuudessani, että sinun lupauksesi minua virvoittaa. Mikä sanankohta? Psalmi 119, 49 ja 50 jae. Muista sana, jonka olet palvelijallesi puhunut, sillä sinä olet antanut minulle toivon. Sitä voi olla niin kurjuudessa ja kurjassa tilassa, mutta toivo on Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja sitten tämä lupauksesi virvoittaa minua. Jumalan sanan lupaukset. Minä olen kovin vaivattu, Herra. Virvoita minua sanasi jälkeen. Kelvatkoon, Herra, suuni vapaaehtoiset uhrit ja opeta minulle oikeutesi. Psalmi 119, jakeet 107, 108, sehän on pitkä psalmi. Mutta siinäkin, virvoita Herra minua sanasi jälkeen. Vain sana, saranpäämies, niin siellä oli, että niin palvelijasi paranee. Sana, vain sana. Ja tätä me usein rukoilemme, Herra, anna mulle sana. Sana lohduttaa, sana vahvistaa, sana vapauttaa. Ja me tiedämme, että Jumalan sana on meille ruokaa. Me tarvitsemme Jumalan sanan ruokaa. Lähellä on Herra niitä, joilla on särjetty sydän.
Silloin, kun sä kipuilet ja olet kivuissas, kyselet Herralta. Tämä on just se asia, mitä mulla on ollut tämän tekstin kanssa niin kuin vaikeuksia. Kysellä Herralta, miksi? Eikö se ole tuttu sana sun sydämeltä, mitä sä olet salaisia keskusteluja käynyt Jumalan kanssa, niin sieltä nousee ylös sellainen kuin miksi, Herra? Ja tämän miksi kysymyksen kanssa minä olen joutunut tämän tekstini kanssa kamppailemaan. Miksi, Herra? On paljon sinun lapsiasi, jotka kärsivät kovista sairauksista, kivuista. Ja sitten on tämä, että Jumalan hengen todellisuus tuo sanan esille vielä, että hän oli kipujen ja kärsimysten mies. Totisesti meidän kipumme ja sairautemme hän kantoi. Ja sitten puhutaan, jotta meillä rauha olisi. Kipujen ja taistelujen keskellä sairastava ihminen ei koe sitä rauhaa. Mutta Jumalan henki tuo sen todellisuuden, että minun rauhani, se minä annan sinulle, en minä anna niin kuin maailma antaa. Ja sitten jossakin vaiheessa vaan kokee, mun on hyvä olla. Se rauha on tullut tänne. Yliluonnollinen Jumalan tuoma rauha tänne sisimpään. On paljon sellaisia kuuluisia saarnaajia, puhuja ollut kautta aikain, jotka puhuu, pyhä henki on persoona. Isä, poika ja pyhä henki. Mutta pyhä henki on niin kuin persoona ja sitten että he niin kuin seurustelee Jumalan hengen, tämän pyhän hengen kanssa. Ja sitten jossakin vaiheessa niistä on lähdetty tekemään sitten uusia oppeja, että ollaan unohdettu se Jeesus kokonaan pois ja sitten vaan pyhä henki. Että et Jeesukseen me niin kuin kiinnitämme katseemme, mutta tämä pyhän hengen voima, se on todellisuutta. Uudesti syntynyt kokee sen, kun hän on täyttynyt Jumalan pyhällä hengellä ja tulella. Hän alkaa keskustelemaan, seurustelemaan Jeesuksen kanssa. Ja samalla tuo Jumalan voima, pyhä henki, se pyhän hengen todellisuus, se vaan tulee niin kuin sellaiseksi persoonaksi. Minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoilen, tuo rukouksen hengen mukana kulkemista, vaeltakaa hengessä. Toi Paulakin tuossa esille alussa. Me aloimme vaeltaa hengessä. Ja rukouksen henki saa aikaan just tuo pyhä henki. Me rukoilemme, puhumme paljon kielillä ja sitten me sisäistämme, Jumalan henki opettaa, kasvattaa meitä. Me sisäistämme pyhää henkeä ja huomaamme jotakin sellaisia asioita. Minun henkeni on kiintynyt Kristukseen Jeesukseen. Niin kuin tuossa toin jo esille, lukea kaiken roskaksi Kristuksen tuntemisen rinnalla. Paavali opettaa hyvin, että jos me hengessä vaellamme, niin me emme lihan himoa täytä. Eli Jumalan henki, kun saa hallita meitä, niin me vaellamme ja kuljemme hengessä, emmekä tottele sitä, mitä liha haluaa tehdä. Meillä on niin paljon silmäen pyyntöjä. Joillakin saattaa olla niin kuin miehillä naisia, naisilla miehiä, taikka sitten saattaa olla, että voi onpas kaunis mekko ja voiko täytyy sitä meikkiä saada ja sit sitä vaatetta ja tämmöistä. Mutta sitten hengen ihminen, niin silloin lepo Kristuksessa. Herra, joka ruokkii taivaan linnut. Hän huolehtii niistä, älkää murehtiko. Keron kukkaset hän vaatettaa.
Ja sitten on vaan tasapainossa ja levossa ja odottaa vaan, että Herra, kiitos, että kaikki hyvä anti tulee valkeuksen isältä. Mitä elämiseen, jumalallisuuteen, vaeltamiseen tarvitaan. Kyllä Herra hoitaa näitä asioita. Pyhä Henki opettaa meitä. Meitä, jotka aina murehdimme joka ikisestä asioista. Minä olen sellainen murehtija. Mä murehdin paljon asioita, käyn läpi, mutta Pyhä Henki opettaa pikkuhiljaa, että älä murehdi. Mä olen siis tosi vaikea luonne ja sitten oikein pässinpää oikein kunnolla. Mutta Jumalan Henki opettaa ja vie siihen lepoon ja rauhan ja tasapainon, että älä pelkää. Nämä on niitä sellaisia asioita, mitä matkan varrella uskovainen oppii, kun hän luottaa Jeesukseen. Koko elämäni on kätketty Kristukseen. Tulee semmoinen niin kuin yli ymmärryksen käyvä tasapaino ja tulee rauha. Vaan kiintymys on suuri Kristuksen Jeesukseen. Se on jotakin sellaista. Sitten kun ihminen on valjastettu niiden raskaiden kipujen keskellä, niin hän kokee myöskin siellä kipujensa keskellä. Se riippuu vähän millaisia ne kivut on ja mitä sairastaa, mutta sitten kun on viety semmoiseen äärimmäiseen yksinäisyyteen. Se on hirveetä. Raamattu puhuu, että pitää niin kuin pyhien tarpeet omina. Mä en nyt puhu mistään taloudellisesta sellaisesta, että nyt taloudellisesti pyhien tarpeita täytyy, siitä saa saarnata viisaammat. Sekin on totta kai tärkeää. Mutta tämä, että ei enää käydä katsomassa, ei enää olla kiinnostuttu, miten sinä voit, ei enää puhelinsoittoja, ei tämmöistä. Mone kokee sitä yksinäisyyttä. Se on niin kuin tämän ajan todellisuutta. Tekniikka pelaa. Ei paljon tarvitse nähdä vaivaa, kun ottaa puhelimen ja näppäilee ja soittaa, että haloo, mitä sulle kuuluu? Voitko hyvin? Mutta jotakin semmoista tietynlaisia syvyyksiä, kun ihminen kokee, että häntä viedään niin alas, niin syvälle pimeyteen, että valoa ei näy. Jotakin tällaista nyt tuon esille, nimittäin täällä psalmissa. Psalmissa on näin laitettu. Psalmi 88 ja 7. Sinä olet laskenut minut syvimpään hautaan, pimeyteen, synnin kuiluihin. Sitten tämä jae 9. Sinä olet karkoittanut tuttavani minusta kauas. Olet tehnyt minut heille inhoksi. Minä olen suljettu sisään, enkä pääse ulos. Sairastuva ihminen voi olla läheiselle taakka kipujen keskellä. Voi tuntea, että Jumalakin on hylännyt. Ei Herra enää välitä minusta. Ei Herra kiinnostunut minusta. Mä olen vaan yksinäinen ihminen, joka on sidottu sellaisiin sairauden vaivoihin, että ei kukaan välitä. Sinä olet karkoittanut tuttavani minusta kauaksi. Olet tehnyt minulle heille inhoksi. Minä olen suljettu sisään, enkä pääse ulos. Kuin odottaisi ulospääsyä, jos ei niin, niin pääsisi pois vaivosta ja pääsisi jo täältä lähtemään kotiin. Psalmissa 557, että olisipa minulla siivet kuin kyyhkysellä, niin minä lentäisin pois ja pääsisin lepoon. Ihan tuttu ajatus monille, että voi kun pääsis pois. Mä muistan omien kipujeni keskellä, mitkä on pieniä verrattuna monien muiden kipuihin, mutta heitin yhdelle lähetyssaarnaajalle tällä, että voi kun pääsis pois, niin sitten se vaan totesi, että ei Herra, sua niin helpolla päästä. Ei se kyllä mua rohkaisu, täytyy rehellisesti sanoa, mutta ei mulla semmoista halua ole kylläkään lähteä tästä ajasta pois. Vielä koen, että on paljon sanottavaa, ja että Herra
Herra haluaa vielä käyttää. Mutta täällä psalmissa Jeremia toteaa näin, että voi minua, minun vammani tähden, kipeä on minun haavani, mutta minä sanon, tämä on minun vaivani, ja minun on se kannettava. Tällaisia tuntoja myöskin Jeremia, että voi minun vammani tähden, kipeä on minun haavani. Sitä on niin kuin fyysistä sairautta, fyysistä kipua, mutta myöskin tänä aikana törmää siihen, että kun ihminen on niin kuin sisäisesti hajalla. Sisäisesti haavoittunut, sisäisiä kipuja, semmoisia tuntoja, ettei tiedä kelle kertoa, kelle niin kuin avautua, kelle luo voi mennä, ettei siellä tuo, että kyllä mä nämä tiedän, mulla on nuo kaikki samat. Puuttuu se myötä eläminen, empatia. Olisi joku olkapää, olisi joku, joka kuuntelisi edes vähän sen. Minä olen unohtunut ihmisten mielistä, niin kuin kuollut, minä olen kuin rikottu astia. Jeremia siellä, että paranna minut Herra, niin minä parannun, auta minua, niin olen autettu, sillä sinä olet minun ylistykseni. Siellä kipujen keskellä rukous nousee, että Herra, paranna minut. Moni on kipujensa keskellä ja rukoilee, Herra, paranna minut. Ilmesty minulle, ole minun auttajani, ole minun suojakallio. Herra, milloin minä saan jättää nämä vaivan valjaat ja tuntea, Herra, sinun apusi ja sinun läsnäolosi. Ja siinä, kun murtuu kerta toisensa jälkeen, tulee taas se tosiasia todettua konkreettisesti, että Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särjettyä ja murtunutta sydäntä sinä, Jumala, et hylkää. Joskus vaan menee niin ahtaalle, että jo henkikin on särjetty. Ei tiedä mitä rukoilla, henki rukoilee sanomattomiin huokauksiin, mutta mulla ei enää ole sanoja. Tahtoisi Herra lähestyä sinua, ja olen joutunut sellaisiin syvyyksiin. Sellaisen pimeyteen, missä tuntuu, että valoa ei ole. Psalmi 11:3, kun peruspylväät murretaan maahan, mitä voi vanhuskas tehdä? Kun peruspylväät murretaan maahan, mitä voi vanhuskas tehdä? Kyllä siinä ihminen tuntee semmoista kykenemättömyyttä ja avuttomuutta. Tuntuu, että rukouskin on turhaa. Turhaa minä rukoilen. Ei tästä mitään tule. Ei Jumala kuule. Olen käyttänyt aikani ja energiani hukkaa ja hapoillut kuin tyhjyyteen. Peruspylväät on murrettu. Siellä Luukkaan evankeliumissa kerrotaan näin, että siellä luvussa 9, mä toin jossakin vaiheessa tätä esille, mutta haluan tuoda uudestaan se esille, näen sen tarpeelliseksi. Ja ohi kulkeessaan hän näki miehen, joka syntymästään saakka oli ollut sokea. Ja hänen opetuslapsensa kysyivät häneltä sanoen, rappi, kuka teki syntiä? Tämäkö vai hänen vanhempansa, että hänen piti sokeana syntymään? Jeesus vastasi, ei tämä tehnyt syntiä, eivätkä hänen vanhempansa, vaan Jumalan tekojen piti tulemaan hänessä julki. Opetuslapset, ne oli hyvinkin uteliaita tämän suhteen, että olisi kiinnostavaa saada tietää, kumpi teki syntiä. Vanhemmat vai kuin tämä itse? Ja helposti sairas voi ajatella näin, että kaikki syntini ovat syynä tähän minun olotilaani, tähän minun sairastumiseeni. Se ei ole totta, että sairaus tuli rangaistukseksi synneistäsi.
Niin kuin tässä oli, ei tämä tehnyt syntiä, eivätkä hänen vanhempansa, sanoi Jeesus. Jumalan tekojen täytyy saada tulla julki. Joskus Jumala käyttää sairautta suurempaa tarkoitusta varten. Me emme vaan ymmärrä ja käsitä noita Jumalan aivoituksia, salaisuuksia. Ja siellä herää se kysymys, miksi? Miksi, Herra? Väli tuntuu, että Herra ravistelee ja koettelee hyvinkin ankaralla kädellä ja ei tämä ole nyt oikein. Herra, tuo jotakin sellaista tietoisuutta, mitä me koemme hengessä. Se tietoisuus on se, että Herra on lähellä. Tunnetaan, aistitaan Jumalan hengen läsnäoloa. Herra on lähellä niitä, joilla särjette sydän. Täällä Galatalaiskirjeen 4. luvussa puhutaan Paavalin sairastumisesta. Tiedättehän, että ruumillinen heikkous oli syynä siihen, että minä ensi kerralla julistin teille evankeliumia. Ja tiedätte, mikä kiusaus teillä oli minun ruumillisesta tilastani. Ette minua halveksineet, ettekä vieroneet, vaan otitte minut vastaan niin kuin Jumalan enkeli, jopa niin kuin Kristuksen, Jeesuksen. Eikö se ole valtava niin kuin tämmöinen kunnioitus, todistus tai tämmöinen, niin kuin sanotaan, ottivat vastaan. Näin arvokkaasti. Tässä on meille muuten oppimisen varaa, kun joku on siellä sairautensa keskellä ja taistelee ja rukoilee, että jonkinlainen apu, että meillä syntyisi tämmöinen syvä kunnioitus, syvä välittäminen, syvä rakastaminen, tämmöinen, niin kuin, että se tulee puhtaasta sydämestä. Jos yksi jäsen kärsii, niin kaikki kärsii. Koetaan sellaista hengen yhteyttä veljen ja sisarten keskellä. Meitä niin kuin, mikä se on semmoinen oikea sana, ei nyt siro, mutta meillä on niin kuin Jumalan henki uudesti syntyneillä veljillä ja siskoilla. Jumalan henki. Me ollaan Pyhän Hengen temppeleitä. Jumalan henki asuu meissä. Jumalan henki vie meitä siihen todellisuuteen, että me olemme hengestä syntyneitä. Jumalan hengestä syntyneitä. Ja Kristus vaikuttaa meissä tahtomista ja tekemistä henkeensä kautta siten, että me hengessä tiedostamme, että sisar ja veli, joka ei ole niin kuin lihan puolesta mun sisko ja veli, vaan on hengestä syntyneitä, samasta hengestä kuin minä, sinä. Ja sitten syntyy tämä, että kun Pyhä Henki puhuu, että meillä olisi niin kuin uskon kuuliaisuus, että me oltaisiin kuuliaisia Pyhälle Hengelle. Jumalan henki tuo sitä todellisuutta esille, että me ollaan niin kuin alamaiset Pyhälle Hengelle. Moni rukoilee sitä palvelustehtävää, että Herra, mitä minä voisin tehdä. Mutta sitten kun Jumalan henki tuo esille, että mene ja palvele lähimmäistäsi, niin sieltä nousee lihassa. Ei se ole Herra niin kunniallista, en mä viitsisi tuommoista hommaa tehdä. Herra, jotakin muuta. Halutaan niin kuin paistatella ja saada huomiota jollakin tavalla sillä, että me saataisiin niin kuin lihassamme kokea sitä kiitollisuutta ja kiitosta, että joku tulisi taputtamaan pää päällä. Voi, kun sä oot ihana ihminen. Hengen Jumala opettaa meidän henkeemme jotakin sellaista, että meillä on empatia ja me niin kuin ymmärrämme toisen kärsimyksestä jotakin ja alamme myöskin rukoilemaan hengessä ja totuudessa. Nähdä niin kuin hengessä se niin kuin ihmisen
sielun arvokkuus. Ei ajatella, että mitä se on, onko se sitä tai tätä ja onko se menestynyt tai eikö se ole menestynyt, onko siellä rikkautta vai onko siellä köyhyyttä vai onko siellä tietynlaista mandaattia tai jotakin, mitä mä voisin hyötyä. Ei, vaan Jumala riisuu meidät lihasta. Joskus Jumala tyhjentää uskovaista niin tyhjäksi, vie semmoisen kärsimyksen koulu, että sen täytyy kuolla itselle. Herätyksen salaisuus on siinä, että meille tulee hätä. Meille tulee hätä sieluista, mihin ne on matkalla. Samalla Jumalan henki murehtii, niin kuin Raamattu sanoo, älkää saattako pyhää henkeä murheelliseksi. Me saatamme pyhää henkeä tottelemattomuudella useasti murheeksi. Hän on ihmeellinen neuvonantaja, puhutaan Raamatussa. Hän neuvoo, hän opastaa, ohjaa meitä. Jumalan henki opastaa meitä kädestä pitäen ja haluaa näyttää meille asioita, missä me voimme kulkea hengen johdatuksessa, kun me rukoilemme, Herra, johdata sinä minua tänään. Mitä me voimme tehdä? Jumala on kaikkien olosuhteiden yläpuolella. Kuuntele tarkkaan. Jumala on kaikkien olosuhteiden yläpuolella, myös koronan. Sekin on alastu Jeesuksen herrauteen ja Jeesuksen jalkojen alle. Kaikki kulkutaudit. Pahempaa on tulossa. Paljon pahempaa. Me ei edes tiedetä, mitä on tulossa. Korona on pikkujuttu. Viisas voittaa sieluja. Jumalan henki avaa meidän ymmärrystä. Me rukoilemme. Me haluamme voittaa sieluja Kristukselle, Jeesukselle. Jumalan kansaa tyhjennetään, Jumalan kansaa nostetaan, morsianta valmistetaan, ylkää vastaan, mutta sitä ennen Herra antaa maanlaajuisen herätyksen, sellaisen herätyksen, mitä me emme koskaan osannut edes uneksiakkaan. Se ei niin kuin matki menneitä herätyksiä historiaa, se on aivan jotakin toista. Moni on joutunut uhraamaan, antaa voimavarojansa, terveytensä. He tietää, mitä on tuska. He tietää, mitä on fyysinen, ruumillinen kipu. He tietää, mitä se on, kun menettää kaikkensa. Ei ole enää voimaa, ei ole enää voimavaroja. Ei enää jaksa, ei enää kykene. Ne on mennyt niin paljon tuulimyllyjä ja tutkainta vasta, he ei enää jaksa. Ne taipuu Jumalan hengen alle ja sanot, Herra, mä olen tässä. Käytä minua. Ei etsi omaa kunniaa. Jeremia sanoi, että hyvä, että minut nöyryytit. Jeremia tarvi sen oman koulunsa. Häntä alistettiin hengessä. Hän koki, että nyt Jumala todellakin riisuu minua. En tiedä, tuonko sitä Raamatun kohtaa nyt esille, kun mä en sitä ajatellut tässä näin. Mutta siinä oli kuitenkin tämä ajatus Jeremialla, että hyvä Herra, että minut nöyryytit. Ja mikä ihmeellisintä, kun hän oli siellä vankipuissa, sirottu sinne vankipuuhun ja se ylistys ei oikein tahtonut sieltä hänen huulilta aueta. Mutta kuitenkin hän kokee, että hän on nöyrytetyssä tilassa. Sama juttu se on meillä kristityillä. Me koemme monta kertaa, että Jumalan henki tyhjentää meitä, riisutaan jostakin pois. Ja sitten me ymmärrämme, että se on se mun sydämen kovuus, kylmyys, jotkut tietyt asiat mitkä vaan on ollut niin kuin pyhän hengen niin kuin esteenä.
eikä tule semmoista, että voi Herra, vaikka kipujen keskellä aina tulee niitä kysymyksiä, että minkä takia Herra, mutta ei tule semmoista niin kuin tietynlaista, että rupee syyttelemään Jumalaa. Tulee valtava kiitollisuus, kun ymmärrys avautuu. Me elämme semmoisessa maailman ajassa ja me koemme raskaita vastustuksia ja koemme, kuinka henkivallat jyllää todella voimakkaasti tänä aikana. Ja Jumalan henki tuo meille esille sellaisia asioita, että meidät valmistetaan Kristuksessa taivaallisiin, niin että meidän nämä ajalliset asiat, että me kiinnitä siihen niin paljon huomiota, vaan meille tulee todellakin hengessä sellainen, että minun siskoni, minun veljeni kärsii. Minä voin tehdä jotakin. Mutta jos mulla ei ole kykyjä, avuja tai taitoja, niin aina voi rukoilla. Jokainen osaa rukoilla. Pyytää, että Herra ilmesty sinä auttajana. Mutta tämmöinen tietynlainen kylmyys ja kovuus, rakkaudettomuus, niin Jumalan henki on puuttumassa ja on puuttunut monien ihmisten kohdalla. Sä voit miettiä, nähdä, että että mä tunsin semmoisen ja semmoisen ihmisen, se oli kylmä ja kova ja lakihenkinen ja ahdasmielinen ja kyllä sillä oli semmoinen ja semmoinen vauhti päällä ja se yhtä aikaa teki sillä ja pui nyrkkiä ja helvetin tuli ja heitteli siellä salin etuosassa. Ja sitten sä vaan näet sen vuosia myöhemmin, se on semmoinen lauhkee kuin lammas. Armollinen, koeteltu, puhdistettu, nöyryytetty niin kuin Jeremia. Ja siinä vaan toteat, Jumalan henki ei tee virheitä. Jumalan henki ei koskaan tee virheitä. Herra tietää, mitä tekoa me olemme. Me teemme virheitä, tehdään niin kuin virhearviointeja. Me nähdään, niin kuin mä joskus aiemmin toin esille, että joo, ei Herra tota voi käyttää. Mä tiedän, millainen ihminen se on. Kun se on semmoinen persona ja se pukeutuukin sillä tavalla ja se käyttäytyy sillä tavalla ja vähän niin kuin töksäyttää suusta jotakin semmoisia sammakoitakin välillä. Me tehdään lihassa semmoisia arvioita, eikä nähdä kuinka Jumalan pyhä henki haluaa jakaa omastansa. Ei ole kyse siitä, että me näemme asiat siten, että joku nyt ruokkii syntiä ja annetaan niin kuin sille jotakin oikeuksia. Ei vaan jos joku on heikko jossakin asiassa tai alueella, että emme havaittaisi kenenkään jääneen niin kuin taipaleelle, että meidän niin kuin pitäisi niin kuin nostaa ja auttaa. Niin kuin siinä laulussa, että nosta langenneet, kanna uupuneet, älä anna sulaa syrämesi jää. Tai anna sulaa syrämesi jää, miten se laulu. Kuitenkin, että nosta langenneita, ei paina alas. Jumalan henki, mikä täällä meidän sisimmässä on, haluaa, että jokainen ihminen pelastuu. Se on Jumalan tahto. Ja se pitää niin kuin nousta meidät. Minä olen siellä tähystyspaikalla ja kyselen, mitä Herra mun valitukseeni vastaa. Herra avaa meille sellaisia näkymiä. Siinä kun oli tuo Paavalin ruumillinen heikkous, hän kertoi siinä, että kuinka arvovaltaisesti hänet vastaanotettiin. Ajattele, saatana voi painaa jotakin ihmistä ja kiusata, että sä et ole mitään, katon peilistä, kuin ruma sä oot, ja
kuin sitä ja tätä ja tuommoista. Tuommoista niin kuin saatanallista valhetta. Ja sitten sä kuljet niin kuin kuuliaisena rukouksen hengessä ja pyydät, että Jumalan henki saa johdattaa sua. Ja sitten sä kohtaat semmoisen ihmisen, jolla on heikko itsetunto tai alemuuden tunne. Ja sitten saat niin kuin Jumalan hengessä nostaa ja vahvistaa tämmöistä ihmistä, niin se on valtava siunas ja rikkaus. Alkaa elpymään sieltä syvyyksistä noustaan. Kipujen keskellä moni on joutunut vakavoitumaan ja kyselemään Jumalalta tarkoitusta ja syitä kipujen kärsimyksiin. Sitä vaan voi olla niin pimeydessä, ettei näy valoa. Mutta sinnekin Jumala on tuomassa jotakin. Kuuntele tarkkaan, mitä Herra tuo sinne pimeyteen. Minä annan sinulle aarteet pimeän peitosta. Kalleudet kätköistänsä, tietääksesi, että minä Herra olen se, joka sinut nimeltä kutsun, minä Israelin Jumala. Näin Jesaja kirjoittaa 45:3. Ja sitten tämä hyvin tuttu Raamatun kohta monelle kristitylle. Mutta tämä aare on meillä saviastioissa, että tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalasta, eikä näyttäisi tulevan meistä. Kun ei mitään ole, on vaan se heikkous, on se mitättömyyden tunne, kykenemättömyyden tunne, en minä voi. Ja siihen heikkouteen Jumala tulee. Se, mikä ihmiselle on mahdotonta, on Jumalalle mahdollista. Hän, joka on ollut taivaan ja maan, kaiken ojennetulla käsivarrella, ei mikään ole Jumalalle mahdotonta. Ei mikään. Kaikkien kipujen keskellä Paavalikin sai kokea jotain. Minun armossani on sinulle kyllin, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden minä mieluummin kerskaan heikkoudestani, että Kristuksen voima asettuisi minuun asumaan. Halleluja, nyt mala täyttyy pyhällä hengellä. Minun armossani on sinulle kyllin, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Paavali sanoi, sen tähden minä mieluummin kerskaan heikkoudesta, että Kristuksen voima asettuisi minuun asumaan. Tuo suunnattoman suuri voima, aare, joka on kätkettynä tänne mun sisimpään. Se näkyisi tulevan Jumalasta eikä ihmisestä. Hän valitsi. Hän ottaa sen, mikään ei ole, mikä on halpa arvoista tässä maailmassa. Niitä astioita Jumala ottaa. Ja ne astiat täytti tulella. Ne astiat on koeteltu. Ne on ollut siellä ahjoissa, kuka missäkin. Kipujen keskellä, hapuilla, kysellä. Oman fyysisten kipujen ja särkyjen keskellä minä olen huutanut Jumalan voimaa. Itkenyt monta yötä. Paula tietää sen. On aikoja, kun mä kipuilen vinttiin ja rukoilen siellä. Paula alakerrassa. On monet kyynelet vuorattanut Jumalan edessä. Sitä tuntee väli, että kun mä olen semmoinen ja tämmöinen, mä en kykene, mä oon voimaton. Tuntuu, että se aatu, mikä minussa on, niin se viheliäisyys on vaan niin tiukalla. Ja sitten sitä saa niin kuin Jumalan edessä sanoa, että Herra, murra sinä, tee sinä uutta, luo uutta, anna voimasi laskeutua niin kokonaisvaltaisesti. Ja jotenkin koen hengessä, että Herran henki alkaa nyt vaikuttaa. Sinä tunnet, että nyt kokonaisvaltaisesti Jumalan henki, se jakaa omastansa ja sinä saat täyttyä pyhällä hengellä ja tulella. Hän on tule Jumala, halleluja.
Ja hän tuo pyhyytensä. Hän on pyhä vanhurskas Jumala, joka ei salli, että hänen nimeänsä pilkataan. Tämä maa pilkkaa ja Jumalan tuomiot, ne on tosia. Ilmastonmuutos, korona, ne on tuomioita tälle maailmalle. Moni pilkkaa eivät usko sitä, mutta hän on pyhä ja vanhurskas Jumala. Suurempia asioita on tulossa, mutta morsianta valmistetaan karitsan häihin. Nostakaa päälle, sillä teidän vapautuksenne on lähellä, sanoo sana. Meitä ei ole kutsuttu pelkon, vaan hänen rakkautensa. Ja se, mitä mua siunaa niin suunnattoman ihannasti, se, kun takavuosina sain nähdä, sirppi heitettiin Suomeen. Sukukunna, perekunna pelastuu. Meillä on annettu sana, Jumalan sana, elävä sana. Alussa oli sana, Kristus Jeesus, jota me jumaloimme. Me olemme henkeemme saaneet sanaa syödä Kristusta, vaeltaa hengessä, hengen todellisuudessa. Pyhä Henki jakaa omastansa. Minä nuhtelen kaikkea sairauden valtaa tässä salissa. Minä julistan, Jeesus Kristus on ylösnoussut vapahtaja. Kirjoitettu on, hän on varsinkin uskovien vapahtaja. Meidän vapahtajamme, Jeesus Kristus, kipujen ja kärsimysten mies, kuoleman voittaja. Halleluja. Jeesus, minä ihanoin sinua. Jeesus, minä rakastan sinua, sitä, mitä olet henkeeni antanut, kokea hengen todellisuutta. Jumala, sinä olet elävä. Sinä olet ottanut ihmislapsia huomaas, ja heidän ruumis on pyhä hengen temppeli. Me olemme ymmärtämään, Jumalan voima asuu meissä, heikossa saamen seuksessa. Sinä olet pyhä, vanhurskas Jumala. Me kunnioitamme, pelkäämme sinua. Sinä olet meille rakas. Sinä olet niin armollinen meille, Herra. Me kaipaamme sinun pyhyyttäsi, sinun kirkkauttasi, sinun läsnäoloa. Herra, me jumaloimme sinua. Me rakastamme sinua. Sinun henkesi on saanut jotakin sellaista meidän henkeemme, halleluja, joka kaipaa, joka kyselee. Herra, mitä sinä tahdot puhua? Herra, mitä sinä haluat antaa meille, että me niin kokonaisvaltaisesti antaudumme sinulle, sinun rakkauteesi, sinun hyvyyteesi, sinun pyhyyteesi. Kiitos, että Jumalan henki synnyttää meissä valtavaa janoa. Paloa kohdata Herra, joka on niin pyhä, vanhurskas. Minä nuhtelen kuoleman henkiä Jeesuksen nimessä, tässä ja nyt. Sinulla ei ole mitään osaa, ei minkäänlaista arpaa. Kiitos, Herra. Halleluja. Kiitos, että virvoituksen ajat tulevat. Tehkää parannus ja kääntykää, jotta teidän syntinne pyyhitään pois. Jotta virvoituksen ajat saa tulla. Me virvoitumme, Herra, sun läsnäolostasi, sinun pyhyydestäsi, Herra. Sinä olet kunnia Jumala. Halleluja. Kiitos, Herra, että sun henkesi jakaa omasta tälläkin hetkellä. Ei mikään ole sinulle mahdotonta, Herra. Sinne nettiinkin sinä kosketat, Herra, tällä hetkellä, jotka tätä lähetystä katsovat. He tuntevat, Jumalan henki tekee työtä. Herra vapauttaa nyt jonkun valtavasta sironnaisuudesta. Sinä katselet tätä lähetystä ja suo sitoo vielä synti. Mä näen jotakin sellaista, tai ihan ihmeellistä. Sä olet sellaisiin köynnyksien niin kuin sitoma, ja ihmeelliset sakset tulee leikkaa nyt poikki jotakin sironnaisuuksia. Herra sanoo sulle, älä enää syntiä tee. Kaikki sinun syntisi on sovitettu. Tuo ne kolkatalle, ala kiittämään. Sun kielen siteet nyt lähtee liikkeelle. Sinä alat uusin kielin palvoa Jeesusta. Halleluja. Tapahtuu vapautumisia. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Sä näet, Herra, mulla on rakkaita ystäviä.
monien kipujen ja sairauksien valjastamia. Näet myöskin talon Heikin, Herra, tällä hetkellä. Kiitos, Pyhä Henki, että kosketat. Herra, rukoilen sun valtavaa armollisuutta, armoa kosketa parantavalla voimalla. Sinne sydämelle oikein, Herra, parantavaa balsamia lääkettä tässä ja nyt, Herra. Herra Jeesus, myös ystäväni siellä Porissa, jolla on keuhkoissa koko ajan tulee semmoista limaa ja syöpääkin todettu siellä ja kovaa kipua siellä, niin minä siron tuon sairauden hengen nyt Jeesuksen Kristuksen nimessä tässä ja nyt. Kiitos, Herra, että kosketat, Herra. Olet armollinen, Herra. Sinun armosi on ihmeellinen, Herra. Sinun tykö me saamme tulla. Sinulla on iankaikkiset elämän sanat, Herra. Halleluja. Kiitos, kiitos, Herra, sinä herättelet. Jumalan henki herättelee. Herättelee niin kuin semmoisesta uneliaisuudesta. Uneliaisuudesta ja uskon elämä alkaa virvoittumaan. Tulee semmoista, että mä alan näkemään asiat eri tavalla. Semmoisesta niin kuin sydämen kylmyydestä ja kovuudesta Jumalan Pyhä Henki alkaa sulattelee. Saat tehdä parannusta, laittaa asioita pois ja todeta se, että tämä pyhä vanhuskas Jumala ei tule ruoskan kanssa, vaan hän on täynnä armoa, totuutta, rakkautta sua kohtaan. Halleluja, taivaallisella rakkaudella hän koskettaa. Kiitos, Herra. Sä näet niitä, jotka ovat hiljattain tulleet tuskoon ja ovat vielä päihteissä jollakin tavalla kiinni tuossa tupakan kirossa tai jossakin muusta nautintoaineista. Niin kiitos, Herra, että mä saan julistaa. Jeesus Kristus on Herra. Hän on Herrain Herra ja hän hallitsee. Kiitos, Herra, että annat voiman vapautua tupakeista ja kaikista semmoisista, niin kuin mikä sitoo. Kiitos, Herra, että sä vapautat, Herra. Hallelujaa. Teet rakkaudellisesti työtä. Herra, me ollaan arkoja ihmisiä. Jos meitä vedetään mennetulle raamatulla päähän, niin ei me haluta tehdä parannusta. Me ollaan lihallisia. Mutta Herra, kiitos, että mä näen, että sun rakkautesi vaikuttaa niin, että ihmiset vaan laittaa asioita pois, koska sinä olet niin ihana, sinä olet niin hyvä, sinä olet niin hellä, sinä olet niin rakastava isä. Sinä välität, Herra, ja vuodatat, Herra, henkesvoimaa tässä hetkessä. Halleluja, halleluja. Meidän ruumimme on Pyhä Hengen temppeli. Kaikki semmoinen iljettävyys saasta, kaikki semmoinen likainen pois, tulla kolkata veri lähteelle. Halleluja. Siellä netin ääressäkin voit painaa pääsi rukoukseen ja tunnustaa Herralle synnit. Herra, minä olen syntinen mies, syntinen nainen. Tämmöinen ja tämmöinen asia sitoo minua. Kiitos, että vapautat. Vapautat mut kaikista syntitottumuksista. Annat mun oikein tuntea sitä Jumalan lapsen iloa, rauhaa, lepoa, mikä minulle kuuluu. Kiitos, Herra, että kosketat, vapautat ihmeellisellä tavalla, Herra. Halleluja, halleluja. Anna meille sellainen hengen jano, että me janoamme enempi, Herra, sun läsnäolosi. Enempi, halleluja. Enempi, Herra, sun pyhyyttä, sun kirkkauttas. Herra, sä näet, jotka on ollut kärsimyskoulussa ja kovasti sairastaa. Niin Herra, kiitos, että ilmestyt, Herra. Autat ja tuot voimasi, Herra, sinne tautivuoteisiinkin. Herra, ne ihmiset, jotka eivät ole kirkkoihin pystyneet ja jaksaneet mennä, Herra, syystä tai toisesta. Anna oikein kokea, että Jumala, sun rakkautes, sun henkes elvyyttää. Anna myöskin parantumisihmeitä tapahtua, Herra. Halleluja. Kiitos, että rohkaiset ja vahvistat, Herra, monia. Halleluja. Kiitos, että monet saa virittää armolahjoja palaviksi. Halleluja. Kokea oikeastaan Jumalan semmoista niin kuin intoa uudelleen lähteä palvelemaan. Herra, lopun aikana kylmenee useimpien rakkaus. Auta ja armahda, Herra. Auta tätä kansaa, armahda meitä, Herra. Sä näet meidän kylmyytemme ja kovuutemme ja sitten haluttomuutemme ja tahtoelämämme. Herra, niin monesti me laiminlyömme asioita ja saatamme Jumalan henkeä murheelliseksi niin monet kerrat. Mutta Herra,
Sun henkes kuitenkin synnyttää meissä valtavaa janoa ja paloa, ja sinä, Herra, haluat, että me uudistamme matkaliittoa sinun kanssa tälläkin hetkellä. Halleluja, teemme tietoisesti päätöksen. Minä en enää anna saatanan kiusata minua tässä ajassa. Minä en enää suostu sen kavalin juonin, vaan minä haluan ehyellä sydämellä palvella, Herra, sinua. Sä näet, ettei minä kykene siihenkään, joku voi ajatella, mutta Jumalan henki eheyttää, Herra luo uutta, ennen kuin se puhkee taimelle, sinä vaan havaitset ja huomaat, Herra luo uutta, minun Jeesukseni, halleluja, uudistaa, ja sinä saat tehdä matkaliittoa Jeesuksen kanssa, halleluja, suloinen Jeesus, halleluja, Herran henki on täällä nyt, halleluja, mä näen, että Jumalan henki oikein liikkuu täällä. Meitä on pieni piskuinen lauma täällä, mutta Jumalan henki on täällä. Halleluja. Halleluja. Herra, me palvomme sinua. Me ylistämme sinua. Halleluja. Me kiitämme verestä. Me julistamme ristinnaulittua Kristusta. Herra, sinä itse sanot, lopun aikana tulee vääriä Kristuksia, mutta me julistamme ylösnousutta Jeesusta, hallelujaa, ja Jeesuksen verihaavoja. Me julistamme Kristuksen verta. Jeesuksen veressä on pelastus ja syntien anteeksaaminen ja lunastus. Jeesuksen veren kautta meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Tätä ristinnaulittua Kristusta, joka on maailmalle hullutus, se on meille valtava suuri rakkaus. Tätä Jeesusta me julistamme. Hän on Herrain Herra. Hän riisui aset hallitukselta ja vallolta ja asetti ne julkisen häpeän alaiseksi. Hän on Herrain Herra. Hän hallitsee. Hallelujaa. Hallelujaa. Kiitos, Pyhä Henki, mitä teet. Kirkastat Jeesuksen verihaavat. Hallelujaa. Et kunniaa ihmiselle jaa. Hallelujaa. Sun henkes oikein elvyttää tälläkin hetkellä. Tuo taivaallinen ylösnousemusvoima. Tuo on niin ihmeellinen. Oi rakkaani, älkää pelätkö, sanoo Herra. Halleluja, minun kansani, minä olen valinnut teidät. Apraje shandika poje shandika pode, glafale saide. Katso, ei teitä ole kutsuttu siihen ahjoon, siihen pätsiin, missä tämä maailma on. Katso, asioita tapahtuu ja niitä tulee tapahtumaan paljon. Älkää pelätkö. Katso, minä kutsun teitä rakkauteeni ja parannukseen. Apraje shandika pode, teitä puhdistetaan tulevia aikoja varten. Apraje shandika pode, te joudutte ahtaalle, tulee vaikeita aikoja, apraade sandika po, siksi minä kokoan teitä yhteen, apraade sandika pode, minä olen ihmeellinen Jumala, älkää pelätkö, apraade san, ei ihmiset voi mitään minulle, apraade sandika pode sai, apraade sandika pode, lenfore sandika pode, apraade, tulee tapahtumaan ihmeellisiä asioita, kuulette kummia tässä maassa, apraade sandika pode, hämmästyttäviä tekoja, suuria tekoja, apraade sandika por, monet näkevät, jotka kyseenalaistavat Jumalan voiman, apaje sendika padesai, jotka pilkkaavat, apraade sandika por, he hämmästyvät, Herra tulee tekemään ihmeellisiä asioita tässä maassa, apaje sendika tole, le fude sendia padesandika por, apraade sai, Jumalan virta on vettä täynnä. Jumalan virta on vettä täynnä. Oi katsokaa mun rakkaat lapseni. Oi tulkaa veri lähteelle. Tuo armo on annettu tähän iltaan. Oi ottakaa vastaan, ottakaa rakkaat. Rakkaat vastaan. Halleluja. Halleluja. Sokeat saavat näkönsä. Kuurot kuulevat, rammat hyppivät. Näin on kirjoitettu. Halleluja. Hän on Herrain Herra. Hän, jolle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Isä, me kiitämme sinua valtavasta rakkaudestasi. Halleluja, että sinä huomioit pienet ihmislapset, Herra. Niin ihmeellinen on tuo sun armosi, Herra. Halleluja.
Kiitos, että annat mulle kaikki synnit anteeksi. Epäusko, mikä on ollut, Herra, sinun kasvuesi edessä. Olen oikein tuntenut, Herra, kipuilut näiden asioiden kanssa, myöskin tämän tekstin kanssa. Kiitos, Herra, että jäät siunaamaan oikein nimessäsi. Hallelujaa, hallelujaa, hallelujaa. Vielä lopuksi, kun olet kärsimyskoulussa ja kenties sairasta, älä pidä sairauttasi synnin rangaistuksena. Voi nimittäin olla, että Jumala tarkoitti sen siunaukseksi, jotta Jumalan teot tulevat sinussa ilmi ja kaikki lähellä olevat ihmiset näkevät Jumalan kirkkauden sairautesi kautta. Silloin se ei ole rangaistus, vaan lahja. Mutta kiitos, Herra, että sä myöskin osoitat voimaa sinne, että sairas saa nousta tautivuoteelta, kohottaa pyhät kädet ylös ilman vihaa, hallelujaa sinua kohti ja ylistää ja palvoa sinua. Kiitos, että kaikki hyvä anti tulee valkeuksen isältä. Kiitos, Herra, että sun parantava voima myöskin koskettaa monia, jotka on siellä tautivuotella tällä hetkellä ja katsovat tätä lähetystä ja saavat kokea oikein, Herra on läsnä. Herra, huomioi, ei hylkää, ei jätä, ja se siunaus virtaa tässäkin hetkessä Jeesuksen verihaavojen kautta. Aamen. Olkaa rakkaasti siunatut kaikki.